Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskots täällä. Nyt meikä olisi tämmönen pikku tarina, mikä tapahtui eilispäivänä, eli 27.7. Meillä on varma milloin tää video tulee, mutta kumminkin 27.7. tapahtui tää tarina. Ja tässä taustalla mien on yhtään varma mitä siinä on, mutta titlistä te näette mikä muobi siinä on ja onko useampi muobi vai Gunstreak, mutta kumminkin. Otetaan suoraan tää tarinan kertominen, eli 27.7. mentiin niinku uimaan, tai oikeastaan Kalorotta, mie pelasin ekaan niinku kotona, tai mie en oikeastaan pelannut, mie editoin yhtä videota, ja Kalorotta sitten lähetti viestin, että tuukko tähän kouluun, että lähettäisikö uimaan tai jotakin, niin meikä sitten sanoi, että ootatteko siinä, että meikä pakkaa kamat 5 minuuttia ja tuun sitten sinne, niin ne sitten ootti siinä, ja siellä oli yksi Mikkokin siinä sen mukana siellä koululla, ja sitten oltiin vähän aikaa siellä koululla, ooteltiin, että jos tuo semmonen tyyppi Pleikalta, jos tietti semmonen kuin Jonsku KJ 1999, että se tuli sinne, niin se ei sitten tullu, mutta sinne tuli se Antti, joka oli kans mökillä, niin se sitten tuli siihen niin, ja me sitten lähettiin siitä sinne rannalle, että kyllä ne, koska sinne oli tulossa Jami ja sitten se Jonsku KJ, että kyllä ne varmaan osaa tulla sinne ja näin. Niin me mentiin sitten, se Mikko tuli meikän tarakalle ja mentiin sitten ihan rauhallisesti sinne rannalle ja me sitten riisuttiin siinä, laitettiin uimahousut jalkaan ja mentiin uimaan ihan normaalisti ja sitten oltiin varmaan noin, olisiko puoli tuntia tai ehkä niinku 20 minuuttia käytiin niinku, oltiin uimassa siinä ja sitten se Jami ja Jonsku KJ tuli ja Jami sitten niinku suoraan otti teepajan pois, sillä oli kaikki valmiina ja se vaan hyppäsi sinne vetteen. Tai niinku juoksi sinne vetteen ja Jonsku KJ tuli kans perässä ja me mentiin sitten kun siinä on noin 10 metrin päässä semmonen pieni niinku saari, jossa yltää jalat pohjaan. Ja me uitin sitten siihen niin ja tuo Jami sitten sanoi, että pitäisikö uija tää koko joki yli tästä näin. Ja meillä oli semmonen niinku kumi, no ei se oo kumikaan, semmonen rinkula mihin voi mennä makkaamaan, mikä kelluu niinku veen päällä. Tuo aika paskasti selitetty, mutta kumminkin Antti oli sitten sen päällä ja Antti lähti sitten sen Jamin kanssa vähän matkaa saattaan Jamia sinne toiselle puolelle, mutta se ei mennyt todellakaan kovin kauas ja sitten se Mikko meni kanssa vähän matkaa ja mekin mentiin vähän matkaa sinne niin, mutta Jami vaan ui sitä jokea eteenpäin ja se sitten sanoi ennen kuin se lähti sinne niin, että meikä sitten kävelee tietä pitkin, että siinä oli joku 3 kilsaa, että se kävelee avovarpasin tai avojalkasin 3 kilsaa sitten hakemaan vaatteensa tämän niin kuin siihen takaisin siihen rannalle, koska se ui sinne 3 kilsaa sen joen yli. Niin Jami sitten vaan lähti uimaan ja sitten Antti yhtäkkiä, tai ainakin se kertoi meikä, että se oli niin kuin puolessa välissä sitä jokea ja Jami oli mennyt vähän eteenpäin. Niin Jami vaan alkoi huitomaan ja Antti vilkutti perässä ja sitten kun Jami oli ollut kauan uinut sinne joen toiselle puolelle, niin me alettiin sitten pakkaamaan kamoja ja laitettiin kuivat vaatteet päälle ja näin ja pyyhittiin vedet ihosta ja näin ihan normaali jutut mitä yleensä tehdään, niin ajattelin sitten, että lähdetään Jamia vastaan pyörille ja mopoille ja näin, niin sitten tuli mieleen Antille, että eikä se vaan hukkunut sinne, koska se huito siihen malliin, että eikä se vaan ollut hukkumaan sillään. Niin me sitten lähdettiin äkkiä sinne etsiin Jamia ja me päädyttiin semmosen punaisen niinku talon pihalle ja me oltiin siinä vähän aikaa, mietittiin, että missä helvetissä Jami oikeasti voisi olla, että nyt alkaa oikeasti huolestuttaa, että olisiko se hukkunut tai jotakin, koska ne viittomiset vähän oli siihen malliin niin suuria, että se olisi saattanut ehkä hukkua. Niin me sitten mentiin sen Jonsku KJ:n kanssa sen punaisen talon pihaan ja sitten siihen tuli joku nainen siihen terassille tai mikä onkaan portaille seisomaan ja me sitten mentiin sanomaan, että voinko me käydä tuossa rannassa katsoa, että olisiko meidän kaveri tuolla, koska se lähti uimaan keskitalon rannasta ja se oli tosiaan keskitalon ranta, missä me uitiin, niin että se lähti keskitalon rannasta uimaan tänne päin, niin olisiko se ollut tuossa rannalla, että voinko me äkkiä käydä kattoa, niin se sanoi, että joo, käykää vaan. Ja sitten kun me ei löydetty sitä, niin se nainen alkoi vähän huolestumaan ja sitten siihen tuli joku toinen nainen ja se ensimmäinen nainen, joka me sanoi, että voinko me käydä rannassa, niin sinne tuli sitten toinen nainen ja se sanoi, että lähtikäpä pois meidän pihasta, että ette te saa olla täällä, niin se oli ihan rageissa ja sitten se toinen nainen ihan helvetin huolestuneena, siellä alkoi just sattaa vettä ja alkoi ukkostaa ja sitten se nainen vaan tuli sieltä sateenvarjon kanssa ulos ja sitten se sanoi, että missä se voisi olla ja
käykääpä katsomaan tuosta toisesta rannasta, että kävelkää vähän aikaa eteenpäin ja se käykää niinku katsomaan tuosta, koska tuossa on aika hyvä tommonen aukio, mistä näkee sinne. Ja me käveltiin sitten sinne niin, ja Jami ei näkynyt vieläkään, me otettiin sinne varmaan 15 minuuttia, huueltiin Jamia ja sitten tuota, me luultiin, että Jami oli jotenkin muiden poikien kanssa siellä, mutta ne olikin jotenkin ihan random poikia ja Antti huusi, että Jami, mutta se ei ollutkaan Jami siellä. Niin meikä kävi sitten kuseella siinä ja me lähdettiin sitten tuota takaisinpäin ja saman tien kun me oltiin semmoista pikku polkua menemistä takaisinpäin, niin Jami yhtäkkiä kävelee sieltä uimahousut jalassa, ei mitään mutko uimahousut jalassa kävelee sieltä näin ja sanon, että mistä tänne tulitte ja näin, että tuota me sanottiin, että oltiin niinku ihan huolissa, että onko se hukkunut tai jotakin, niin Jami otti lainas, että tuo Jonsku KJ:n pyyhettä muistaakseni ja kuivas vähän ihoa ja me sitten tuota huokastiin helpotuksesta, että Jami ei ollut kumminkaan hukkunut ja tuota me sitten lähdettiin siitä Jonsku KJ jäi Jamin kanssa tulemaan takaisinpäin ja meikä tuota heti pyöräilemään kotiin jo ja sitten vähän matkaa kun mentiin, niin siihen tuli semmoinen pakettiauto, jossa oli mies kyyissä ja hirveästi lapsia kyyissä ja siinä sitten se mies vaan, että löytyykö se poika ja näin, niin me sanottiin sitten, että joo löytyy ja näin, mutta tuota me sitten lähdettiin siitä kotiin ja kaikki päättyi onnellisesti ja Jami tosiaan ui 3 kilsaa sen joen yli plus käveli 3 kilsaa hakemaan vaatteet ja siitä varmaan vielä kilometri omaan kotiin, että Jami oli kyllä urhea poika ja näin, että en usko, että toista kertaa varmaan lähtee uimaan joen toiselle puolelle. Mutta kumminkin, toivottavasti tykkäsit tästä tarinasta ja kertokaa kommentissa, onko teillä käynyt koskaan tämmöistä juttua, että joku teidän kaveri on lähtenyt uimaan joen toiselle puolelle ja se on yhtäkkiä hävinnyt ja te olette luulleet, että se on hukkunut. Joku tämmöinen vastaava tapaus. Kertokaa ihmeessä, mulla hirveästi kiinnostaisi. Mutta painakaa tykkäänappia, jos saataisiin 140 tykkäystä tälle tarinalle, niin olisi aivan mahtavaa. Ja mulla on tällä kertaa enempää, me nähdään seuraavassa videossa, se olisi morjens! Talking to me is stop, don't stop, don't stop giving